Nyt kerron teille kahdesta asiasta. Kokemus ja osaaminen. Ne on tosi tärkeitä asioita, kun mietitään, mitä tuloksia haet sen henkilön kautta. Jos otetaan ihan ensimmäisenä tämä kokemusasia. Ja avataan se vaikka näin päin, että henkilö, jota haet, niin on esimiesroolissa. Niin avataanpa sitä kokemusta vaikka sillä lailla, että onko tiimin jäsenet kaikki fyysisesti samassa toimistossa vai täällä ja vaikka Tampereella, jolloin tulee mukaan etäjohtamisosaaminen tai kokemus. Tai sitten vielä otetaan vähän vaikeuskerrointa lisää, on omassa toimistossa Tampereella ja Kööpenhaminassa, jolloin tulee etäjohtamisen lisäksi myöskin tämä kulttuuriosaaminen. Se on aivan erilaista johtamista. Nämä kaikki asiat meidän pitää ymmärtää, että me osataan hakea oikeanlainen henkilö. Sitten kun tullaan siihen osaamiseen, niin hyvin monta kertaa puhutaan siitä, että kokemus on tätä. Ja me haluttaisiin laajentaa sitä keskustelua, ehkä syventää sitä niin, että jos toi on kokemusta, niin mitä on erityisosaamista tämä sekä kaverilla on ja toistapäin, mitä erityisosaamista tämän tehtävän menestyksellinen hoitaminen vaatii. Osaaminen on lähellä motivaatioa ja nämä asiat, kun yhdistyy sapluunan kautta siihen kokonaisuuteen, löydetään varmasti semmoisia kavereita, ketkä tulee tekemään hyvää työtä siinä positiossa, mitä olet hakemassa. Ensi viikolla syvennetään vielä sapluunan eri osia, että saat sen kokonaisuuden kasaan, jolloin tulee ne oikeat otsikot, mitä taustaa vasten voidaan miettiä, minkälaista henkilöitä ne haetaan. Ja lopputulos on se, että kun se henkilö tulee hyviä tuloksia.